Moi. Niin meillä on tässä tämmösiä vanhoja Nokian puhelimia. Ja tolleen siis, no lukuun ottamatta tätä. Mut siis kuitenkin tämmösiä Nokian puhelimia. Sitten me ollaan nyt ruvettu tutkimaan vähän näitä puhelimia. Niin. Me todistetaan nyt, että Nokian akut, tai Nokian puoliksi niin on sitten huijausta. Kun tässä näette tämmöisen aika uuden puhelimen, pari vuotta vanhan, että nyt toimii tyyliin ihan niinku tämmönen uusi puhelin. Niin sitten tässä ottaa takakanne pois. Nokian akku. Niin, kuten huomaatte, siinä on Nokian, niin kuin Nokian merkki. Niinhän kaikki luulee, että se on Nokian akku. Mutta jotkut eivät ole yhtä viisaita kuin me, niin katsokaa, mitä tässä lukee. Alin rivi, mitä siinä lukee? Samsung. Eli Nokia vähän niinku, se niinku on tilannut sen akun Samsungilta, mutta ymmärrän, että te ette ole vielä vakuuttuneita tästä. Ja jotkut sanoo, että miten ne osaa sitten tehdä kännyköitä, jos ne ei osaa tehdä akkuja. No, ne kännykäthän ne osaa tehdä, mutta akut tekee Samsung. Niin, mutta kuitenkin, ei tässä vielä kaikki. Tässä on tämmönen toinen, no nyt aika vanha. Niin, mutta ihan kuitenkin tämmönen toimiva. Suht uusi. Toimii niinku kuitenkin vielä. Niin sitten tästä ottaa takakanne pois. Ja täältäkin Nokia, niin kuin varmaan kaikki osaatte lukea. Ja ottaa akun pois. Nokia. Sitten kun avataan sitä paperia. Mitäs siinä alemmalla rivillä taas lukee? Samsung. Sitten olemme kuitenkin huomanneet, että kaikissa ei ole Samsungin akkuja. Vaan esimerkiksi tässä on tämmönen puhelin, tosi vanha. Niin, joskus 2005 ostettu. Niin silloin kun Samsung ei ollut vielä kukoistuksessaan, niin kuin tästä avaten käärepaperin. Niin Panasonic. Yksin tää läppäri, mikä tässä nyt on, niin on Panasonicin. Toi läppäri. Toi tossa. Niin. Tälle. Niin siinä lukee Panasonic. Et niinku silloin kun eihän Samsung nyt ollut niinku aikaa sitten niinku vielä mitenkään kovin suosittu. Niin Nokia niinku tässä vielä niinku tulee selville, että Nokia ei osaa tehdä akkuja. Tossa vielä ihan selvästi lukee Nokia. Niin, että ne niinku tilaa akkunsa joltain muilta. Sitten tässä on tämmösiä puhelimia, mistä me ei tiedetä niinku yhtään, mitä nämä akut on. Kun niinku, esimerkiksi tässä on nyt tämmönen aatamiaikainen puhelin, tämmönen tosi vanha, kuten huomaatte. Niin tästä ottaa akun, niin tässä on tämmönen akku. Niin jos ei niinku lue mitään, siinä ei ole Nokia, ei Samsung, ei mitään lue, että en sitten tiedä mikä toi on, mutta kuitenkin. Ja näissä kahdessa on samanlaiset akut. Tämmöisessä tyylin 2007 mallissa. Ja tommosessa. Niin, täältä kun avataan käärepaperin, niin tulee samanlaista akkua tästä esille. Ja sitten tässä puhelimessa, joo tiedän, todella vanha. Ihan toimiva. Niin. Että tämmönen vanha puhelin. Niin tästäkään me niinku yhtään mitään tiedetä mikä tää on. Yhtään mikä tää on niinku. No nyt ainakin käy selvä, että Nokia ei osaa tehdä akkuja. Sitten me ollaan nyt mun ystäväni kanssa mietitty, että Nokia Lumia. Niin. Nokia Lumia 800 enää. Näissä on rakennettu akut sisään. Että niin tässä ei ole takakantta. Niin miksiköhän? Niin, ettei kukaan saa selville, että ne niinku ottaa ne Samsungin akut. Kuten huomaatte. Täällä ei niinku, jos nyt toi suojaa, mutta siis kuitenkin, että ei tästä saa mitenkään auki. Että semmoista. Tässä on näitä Nokian puhelimia nyt iso kasa. Me ollaan tutkittu. Sitten meillä on vielä täällä tällainen Samsungin rase. Me ei löydetä sitä kännykkää, mutta siellä nyt luultavasti on Samsungin akku, kun näissä Nokiankin puhelimissa on Samsungin akku. Niin. Joo, onhan näitä Samsungin uusimpiakin puhelimia tämmöisiä, missä nyt niinku on Samsungin akut. Joo, no siinä kaikki tällä kertaa. Moi moi!
moi!